Moikka vaan, moi kaikille ja Koloni Survivali jatkuu jälleen. Ja joo. Mä viime videon mä editoin sen ja no mä vahingossa latasin YouTubeen tässä editoimattoman version, koska mä en löytänyt editoitua versiota. Mä siinä videon alussa kirjoitin, että kiitos 70 tilaajasta. Mä kiitän teitä oikeesti 70 tilaajasta. Aivan huisin hauskaa, että mä oon vihdoin jo saatu 70. Toi mulla on vaan jäätävän iso luku, kun alkaa nyt miettiä lähempää. Siis niinku ei mitään muuta kuin isot kiitokset teille siitä. Ja se yhden tunnin dunkelmas-video, jos mä saan sen toimiin. Lupaus on lupaus. Ja mä oon nyt muutenkin on uudessa koulussa ja mun luokkalaiset halus, että kuvaa sitä, niin minähän sitten itsenäni päätyin semmoiseen asiaan, että mä en petä luottamuksia. Mitä me tarvitaan? Copper Niles. Herranjumala. Meillähän on kupareja aivan jäätävän vähän. Aivan vähän. Te varmaan olette ymmärtänyt tämän pelin idean. Mun ei varmaan sitä tarvi selittää. Ja hyvää isänpäivää. Isänpäivänä mä en todennäköisesti kuvaa mitään. Mutta joo. Eli siis kuitenkin hyvää isänpäivää kaikille, ketkä siellä nyt ruudun takana katselee ja pitää videoa ja joo edelleen, niin edelleen. Me nyt yritetään, meillä on työpaikkoja 4 on niinku työtöntä paikkaa. Lol, työtöntä paikkaa. Niin me herätetään ne 4 työläistä, niin me saadaan työpaikkoja. Kattokaa tota ihana possijunaa. Zombiakaan ei näyttäisi juurikaan olevankaan. Mites tässä pelissä ammutaan? En tiedä, mutta me tehdään portaat, niin noille on helpompaa mennä yläkertaan. Tämä on ainakin ongelmallista. Tämä näyttää tyhmältä. Pääseekö ne edes ylös tänne? En laita tähän taloon nyt portaita. Seuraava talo, minkä mä teen, mä laitan sinne portaat. Tässä ei ole mitään järkeä. Hei, siellä on yksi zombi! Onko se edes tulos tänne? Tuolla tulee tuolla. Missä se aurinko? Okei, mä olen saatu 2 jo vartijaa. Okei joo, meillä on nyt työpaikat kaikille. Kerkeekö toi meidän villageen? Kyllä se kerkee meidän villageen. Huhi, mä sain sydänriine. Tämä oli eka zombi, joka tuli tänne. Okei, nyt me ei voi enää säikkö. Minä tulen hyökkäämään. Sinä et pääse kolonyyni. Okei, se on noin kaukana ja se. Mä otetaan täältä pois edestä. Kukkupyy. Tässä on meidän koloni. Mä myös otin selkoa, että miten me tehdään näitä kraftautaan asioita. Mä viime videossa olin vähän tyhmä ja tajusin, että sehän kuuluu tästä vaan. Eli nyt mä pitää hankkia nää meidän kolonyyn. Taas. Se on noin lähellä. Meihin ei hyökätä näin vaan. Nää on ihan tyhmiä. Mä oon tässä, niin ne ei edes käänny kattomaan. Mä vaan kävelen silleen lippu. Jos tää video takaa jo editoitu, niin sori. Mun pitää laittaa myös ehkä sittenkin päivävahteja, musta vaan tuntuu siltä.
Mun luottamus teihin on vähän niinku, siis mä en luota itteeni, että mä vaan... Mä laitetaan myös daytime-vahteja pari kappaletta. Niitä ei tarvi laittaa kuvaan tyylin kaksi. Koska, no, se nyt on vähän eri asia, kun on päivävahteja ja iltavahteja erikseen. Tuohon kaksi. Ja vaikka tuohon kaksi. Nyt mä pitää hankkia 4 sänkyä. Näille sivuille saa sängyt. Mitä me nyt rekuirataan? Koppernauloja. Me voidaan tehdä nyt meille 2 sänkyä. Tehdään vielä koppernails. Zombi! Voitko lopettaa? Tää peli on aluksi vähän ehkä tylsähkö, mutta kun pääsee eduskuntavaaleihin, no sovitan vaikka niin. Niin kun pääsee edistymään pelissä, me sänky. Mene sänkyyn. Joo. Tarvitään te noita. Mitä noin niinku edes on? Sling. Need temperate leaves. Okei, tehdään niille jotain. Mitä ne vaatii? Taikan leaves. Mitä te niinku teette näillä? Ne käytti ne jo. Ne voi niinku liikkua. Me tarvitaan lehtiä. Outoa. Kuinka paljon ne oikeesti tarvii niitä? Tehän niitä nyt niin paljon kuin mä pystytään. Totaal meidän alki on loppu vaan sen takia. Herra jumala, joku te käytätte ne niin nopeaa. No niin, ootteko te nyt tyytyväisiä? On ne tyytyväisempiä. Heti antoi meille kato ruokaa. Okei, annetaan hänen mansikoida lisää ja... Joo, sitä rataa. Mansikoita on aina hyvä syödä. Ne on hyviä. Mie en kyllä tiedä, että mä harvoin syö mansikoita, mutta ne on tosi hyviä. Harvoin niille ostettu. Tällaiset on ihan kivat, koska ne kuitenkin kävelee aina tänne silleen. Minä en pääse tänne. Ja mä vaan silleen. Kyllä sinä pääset sinne, kun sinä vaan yrität. Mutta nyt ne ei pääse pois sieltä. Temperate stabling. Laitetaan niitäkin tänne pari kappaletta. Eikä ne tossa tarpeeksi. Ja nyt kun me ollaan aloitettu tää peli, me voitais tehdä forestereita, koska ne antaa meille lehtiä. Kuinka ison ne voi tehdä? Mut eiks tää oo semmonen just sopiva pelto koko? Okei, tää on just niinku maksimaattinen koko. Me herätetään... Me tehdään meille 2 petiä. Meidän talo on kyllä niinku nyt ei yhtä sänkyä kuin talo. No ihan sama. Ja... Me tehdään vielä 1 työpaikka. Mutta mikä me tehtäis? Se on kuitenkin construction. We have the menu where we select construction tube. Build area. What? Okei, täällä on joku rakentaja hommakin. Mä en tiiä. Flax farmers. Okei, me voin tehdä puoliakaan näistä jutuista, mutta silti meillä on jo. Mutta no ihan sama. Me tehdään nyt meille food. Me tehdään meille toinen tällainen herra farmaaja. Mä otetaan nää pois tästä. Heti kun mahdollista. Too large for me.
suut. Tässä on Maxim. Uff, ei. Mä otetaan nää pois tästä tieltä. Joo. Koloni. Tehdään 2 lisää. Työttömyys. Minähän spawnasin lisää. Ne tuli nyt. Tervetuloa! Ja sä menet heti nukkumaan. Ai niin, saan työpaikan jo. Ei mitään. Mene tekemään töitä, hei. Sori, että mä oon näin vakava teille, mutta... Mä haluan... Me ei tarvita kyllä kahtaa näitä. Me ei tarvita kahta. Sä voit mennä johonkin muuhun työhön. Kyllä. Puuta voit tehdä. Tai joo, itse sijoitui kyllä ihan hyvä. Okei, joo, se istuttaa tuolla. Ihan hyvä. Hyvä homma. Juuri noin tehdään töitä. Mitä nää niinku on näissä? Okei, no niin, tee ruokaa. No toivottavasti teille ei tule nälkää. Ainakaan mitään kovin pahaa nälänhätää täällä. Se olisi aika paha asia. Mä ainakaan toivon, että sulle ei tule nälänhätää. Se olisi kyllä aika paha, jos niille tulisi nälänhätä. Tässä on sellainen niin sanottu puistoarea. Okei, toi menee ton farmin sisälle. Noin. Tää on tällainen ihan jees puistoarea. Se on vaan vähän epäsymmetrinen, mutta ihan sama. Siinä puistoareella voisi olla toki valoja. Ei ole puistoareaa ilman valoja. Noin, se on kotosampi. Voispa tässä pelissä nukkuu. Eikö täällä voisi olla silleen... Lanterns. Kuinka meillä on 3 kointia? Tähän me voitais upgradee. Me aina saikähän. Onko meillä yhtään vartioita tässä on? Me ei osaa eikä heti, ei ole vartioita. Teitä on kyllä aika paljon. Teistä olisi kyllä yksi niin kuin nyt. Niin kuin yksi näistä voisi laittaa pois. Tästä. Remove. Me hakee aamulla uusi työpaikka sulle. Sä voit nyt mennä nukkumaan ja sit aamulla teet tuon ruokaa. Meille kiltisti. Mä en yläkerrassa mahtus enemmän, mutta no en mä tiedä, laitanko mä tänne sit kuitenkaan enempää. Että siis tää on nyt jo aika paha. Okei, niin pääst puolta pois, joten noin. Mitä? Teitä tulla jo näin paljon? Herranjumala, te ootte... Ragella. Siellä.
Toi kuulostaa siitä, että joku lyö jotain turpaa. Mä en tiedä, onko se sen tarkoitus, mutta semmoisen kivan mielikuvan mä aina saa siitä. Me tehdään tähän ehkä sellainen niin kuin silta tähän toiselle puolelle. Olisiko se jotenkin silleen jees asia? Mennään tähän ylös ja siitä lähtee. Mut kun se silta näyttää ehkä vähän typerältä. Et se olisi vaan niinku tällainen. Mä en mä tiedä, että on jotenkin tosi tyhmää. Ei tällaista. Mut kun sit kuitenkin joku silta siinä voisi mennä. Mut kysymys kuuluu niinku minkälainen. Et jotakin täällä voisi niinku tapahtua, jotain interesting eikä. Et sit niinku... Tähän lipun päällä voisi olla jotain. Olisiko siinä mitään järkeä? Lipun päällä mahtuisi 3 asukasta. Ei, ehkä lipun päälle ei. Tähän se on järkevin pistää. Tehdään tähän sellainen erikoinen, vähän erilaisesti poikkeava. Meidän pitää hankkia kyllä puuta vähän enemmän. Noin. Minä opin viime videon kuvanteosta pari uutta asiaa, että siis kun minä tein sen viime videon kuvan, niin ensinnäkin sitä kuinka paljon jaksomerkintää voisi pistää vähän silleen, että siinä olisi niinku enemmän silleen, niinku, että se näkyisi. Sitten siihen voisi tehdä silleen, että siinä olisi silleen niin kuin näkys vähän isommin tekstiä ja sit sitä muutenkin pitää ehkä vähän muokkaa, mutta se oli tosi hieno. Ja nämä portaat, mitä me mietittiin, mihin me laitetaan ne, niin voi ottaa ne tähän seuraavan projektiin. Noi portaat on varmaan tosi kivat, kun tosta menee vaan portaat. Sit siellä nukkuu väkeä sille. Tässä on mun koti. Sille jee. Tänne saadaan 2. Kuka kuoli? Miksi kuoli? Etkö sä tappanut meidän puuherra farmeria? You are so bad. Me otetaan nyt yksi. Ei kun ei me voida. Tehkää sitä ruokaa. Se juuri olisi päässyt farmaan puuta ja sit se vaan tulee ja tappaa sen verisesti aamuyöllä. Aamun hämärinä tunteina. Kuulinko minä, että täällä on vieläkin zombeja, joita nämä henkilöt yrittää tappaa? Jos minä kuulin oikein, niin täällä oli äsken semmonen ääni. So badly. Mutta siis minä ajattelin, että minä varmaan tässä nyt omalla ajalla, koska nämä nyt meni vähän pillyrein jälleen tämä jakso. No me saatiin toki meidän taloja tehtyä vähän paremmaksi. Ja meidän ruoka vaan loppu kesken. Ja joo. Mä nyt tässä varmaan ei riitä parantaa tätä. Ja me nähdään ensi videossa. Mä toivon, että piditte. Ja mä varmaan tässä nyt sit omalla ajalla varmaan teen lisää näitä farmereita ja näitä taloja. Että ensi jakso jää sit varmaan nähtäväksi, että me tehdään varmaan meille lisää tätä kolonialuetta. Ja ehkä muureja voitais tehdä, mun pitää mainata vähän ja niin edelleen. Mä toivon, että piditte. Ja siis täältä erää. Moi moi! Odottakaa, kun mä saan.